Se on morjesta. Sanokos Mio kanssa morjesta? Noin. Nyt me lähdetään Flashing Lightsia pelaamaan ja hetkinen, poliisiko me nyt oltiin? Mio? Joo. Ja tää vähän välillä kaikuu kyllä tää puhe, että pahoittelut siitä. On tässä keikka. Ei mulla tullut keikkaa. No, tuu mun kyytiin. Aa, mä pystyn käyttämään tätä tietokonetta täältä. Niin pystyt. Mutta kun sä menet tonne sisätilaan, niin haluaa mitä? Mm. Se näkyy, että se on kääntynyt siihen sulle. Sitten kun missä tää vaihtaa kuvakulma? Mulla näkää. Tosta. Mä täältä siitä. Mitä täällä tapahtuu jos? Voinko sä mennä fotokkiin? Eikö mä ajan lähemmäksi? Oh-oh. Ei sekin tule tänne. Ketäs tässä nyt piti ottaa kiinni? Tää, joka juoksee tässä. Ota keikka. Joo. Muuten mä en saanut sitä. Missä on? Täällä näin. Mä tilasin sille jo tota ton ambulanssi. Niin, mutta missä toi keikka on? Aa. Meinaa mulle ei tullut. Se on taas se punainen auto. Se tulee just sieltä, kun menet takas... Tai siit sinne ylöspäin. Ai takaspäin. Joo. Se tulee sitä syherrytietä sieltä. Ei tuu. Tulee. Mutta se voi kääntyä. Ei se käänny. Mitä ihmettä, mulla lakkas ohjain toimimasta. Paina M-näkin. Ei, mut mulla ei toimi niinku ollenkaan ohjain. Mulla teki tää eilenkin tätä niinku eri peleissä. Okei, jää. Noni, nyt lähti toimimaan taas. Mispä ei se mennä? Ai, mä näin sen. Ja mä tuon. Voitais ehtiä sinne ennen sitä, niin mä laittaisin noin piikkimaton sinne. Mä yleensä oon näin nopea. Siis mä oon yleensä näin nopea. Niin, mut kun nyt sä oot koko ajan tien ulkopuolella.
niin me ei välttämättä ehditä. Sitten käänny tosta seuraavasta oikealle. Noin, nyt pysähdy. Se on tuolla. Mä voin mennä eteen. Se tulee jo. Niin tulee, mut ku... Tuu kyti. No voi perra. Minne se meni eteen? Suoraan vaan. Kääntyy oikealle. Aja niin paljon pidemmälle, että mä saan ne piikkimatot. Mene vaan. Kauas. Kun se tulee sieltä niin älyttömän nopeasti, että mä en ehdi tota takaluukusta ottaa niin. Noni, tähän. Tätä mä just tarkoitan, kun ei tää nyttekä tää... Ei, kun sä et oo paikalla, niin mä en saa. Ei, nyt täytyy mennä taas sit jo. Mene et kauemmas taas. Tää on ärsyttävää tää peli tosta, kun sinne takaluukulle ei niinku... Meidän pitää katsoa, että kääntyykö se. Ei se käänny vielä. Törmää siihen nyt tostit. Niin nyt ajas sinne seuraavaan rampilasti. Ja sit pysähdy tielle eikä mihinkään ojaan pystyy. Ja se olikin tässä jo se ramppi. Se pääsee kalkuun kot. Minne suuntaan kääntys? Vasemmalla. Siellä meni. Hei! Nyt on se teki. Mitä se ampuu? Se ampuu. Se on tuolla! Joo. Älä aja vaan yli. Älä aja yli. Otetaan kerrankin joku elävänä kiinni, kun sä aina tapaat kaikki. Sulla menee liian hitaasti. Mikä me? Mä saan koko ajan kiinni sitä. Se on jo tu... Ei joo. Se on täällä jo. Tässä se menee. Tässähän se menee. Häh? Mulla se on kauempana kuin sulla. Täytyy se autolla käydä hinaus pyytämässä. Oikealla siitä. Mulla kato sun auton äänetkin jonnekin. Mitä? Mulla kato sun auton äänetkin.
kuljetukset, niin meillä on nyt kaksi linja-autoa täällä. Joo joo. Mulla ei sun autossa ääni laisinkaan. Kuuluuks nää? Joo. Ota keikka. No. Ai se on kaupungissa. Ei mulla tullu mitään keikkaa. Mulla tuli vaan ilmoitus, että toi on suoritettu toi edellinen, nyt toi äijä on tuolla takakontissa. Tuu asemalta alkaas. Ota sä. Tuu omalla autolla. Saiks se, eikö toi sai sen kiinni jo toi? Ei, se on jo päin. Taas seuraava keikka. Missäs se on? Nyt vasta. Kuka sen nyt tuli tappamaan? Saiks sä siltä ne tavat? No en vielä, kun... Nyt sain. Ei ajeta hein ylitte. Kun ei se oo... Ei poliisi toimi niin. Tässä oli jossain joku mennyt ton paloposti eteen tossa. Täytyy antaa sakot siitä. Mikäs keikka siellä nyt on tuolla jossain kauka? Oleks sä nyt menossa minne? Olet tuu.
No voisi mennä kyllä vaikka ambulanssikuskiksi, kun te tunnutte tappavan kaikki tota noin noi rikolliset. Siellä on yksi ambulanssi. Ei oo. Ja on siellä yksi. No ei se haittaa. Koneen, missä sitä nyt on? Täällä. No mitä ihmettä, kun miksi mulla näkyy vihreä tossa? Iskä! Koska se on poliisin työ. Tai sit siinä on joku keikka. Eiku nyt se siellä lukki, tossa lukkee, että on haavoittunut. Niin, mutta se on eri paikka. Niin, mutta se vihreä menee tossa poliisiautossa. Minkä takia? Mulla menee ykkösestä noitten vilkkujen päällä, tai niinku pillien lisäksi ne vilkku päällä. Onkohan toi kauempi tuolla sitten se mun? Joo. Nää sinne sit. Toi on vähän hassu, kun välillä tossa niinku parhaimmillaan oli kolme noit vihreitä palluroi kartalla. Niin mistä siitä voi tietää, mikä on mun?
loikka. Misäs sä menet? Mä. No, sääpä just hyvin, niin... No, mä menen tää... kissaa pelastamaan. Onks se palomies? On. Täällä on mun lisäksi yks. Yksi palo. Mitä? Mä en edes pelastanut sun kissaa. Mä vein tekkaat autoon. Sitten mulla oli kissa käles. Sitten okay, mä... eli tää on vaan tajuton. Sitten vaan yhtäkkiä tapahtui simmatti, että tikkaat paunas tonne puulle. Miten sä nyt touhuut? Sitten viedään tää vielä sairaalaan. Missä päin sä nyt oot? Sä kissaas pelastamassa. En mä oo enää. Oh, mitä sä nyt teet sit? En tiiä, oo poliisina. Eikö jaksa enää? Ai mitä? Pelaa. Jaksaa, mutta en tätä peliä. No lopetetaan tää video ihan kohta, kun mä pääsen tonne sairaalan puolelle vielä. Mä muuten katoin, niin... sitä palomiehen sitä tuuletinta, niin jossain tietyssä tilanteessa sitä kyllä käytetään, että tähän on pari tehtävää, missä sitä tarvitaan. Ai sitä tuuletinta. Niin. Tuuletinta. Joo. Ne oli mun mielestä siinä oliko se niin kaksi tehtävää, missä niitä tarvitaan. Ei heittelehti koko auto. Mihin tää viedään? Tuohon näköjään. Noni, päätetäänkö me video sit siihen vai? Moikka. Moikka.